Tutustutaan Tammer-varaston 7/4 tilaan. Tässä tapauksessa A5. Sisäänpääsy koodilla, jonka saa suoraan netistä vuokrasopimuksen teon yhteydessä. Tilaan pääsee vaikka heti, jos vaan vapaita tiloja on. Tai vaihtoehtoisesti voidaan tehdä tämäkin. Pääsy kun ok, niin Upload-järjestelmä avaa pääsyn sisään. Tässä esimerkkitilassa on fillaria ja rakennustarviketta esimerkkinä. Syvyyttä on 3,5 metriä ja leveyttä 2 metriä, eli tilaan mahtuu niin aika tavalla jo tavaraa. Sähkö on tarjolla heti täällä oikealla oven suussa. Siellä. Ja tilaan on levikeovet, jolloin tarvittaessa saa leveämpääkin tavaraa ovesta sisälle. Valoisa ja hyvän kokoinen tila moneen käyttöön.